Tää on Annan ja Lauran musavisa-biisi. I want it that way. Tell me why I never gonna hear it. I can't live. No okei. Jos sulle ei tuu mitään mieleen, niin Viihteen johtoryhmä, joidenkin mielestä Luken ihanaa perjantai-alkuiltaa. Se on Viihteen johtoryhmä Anna ja Laura. Ja tänään meillä on vuorossa. Tänään meillä on vuorossa Musavisa! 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 Yes, eli Tää on Annan ja Lauran musavisa-biisi. tässä ei matkusta. Ja siis meillä oli viimeksi se sun tosi kiva peli. Brain it on! Joo, painajaisia koko viikon. Niin joo. No jos sä nyt otit siitä pisteet, niin tilannehan on silloin 4-4. Niin, mutta mehän nyt ei tiedetä sitä tällä hetkellä, koska... No ei, niin. mutta nyt jos mä sanon, että mun mielestä sä et saa pisteitä, niin mähän kuulen tästä loppuelämää. Ja mä oon kuitenkin lähtökohtaisesti mukava ihminen, niin kuin kaikki Ai, meistä. vaikka katsojat ois äänestänyt, että ei kuulu pisteitä, niin sä oot sitten sitä mieltä, että mä saan siitä pisteen. Niin, koska mä tunnen sut ja mä tiedän, että se jää sua vaivaamaan. Mm-hmm. No, mutta pistetilanne on joko 4-4 tai 4-3. Joo. Näin. Ja nythän on Nythän tässä haetaan taas pistettä. Taas haetaan pistettä. Ja Musavisassa meillä on 10 kysymystä. Ja tehdäänkö me, Laura, nyt niin? Katsotaan kysymys, vastataan tahoillamme, vähän spekuloidaan keskenään ja sit katsotaan heti se vastaus. Joo. Ja katsojat voi tähän myös osallistua, ottakaa tekin paperia ja kynä ja vastatkaa ja kattokaa kuka hoitaa viikon tiskit esimerkiksi. Onks meillä 10 kysymystä? Mun mielestä on, joo. Okei, no niin, selvä. Mä aion aina vastaan sellainen, että se näkyy tähän, katon, niin älä vastaa noin, kun vastataan tähän niin kuin, ja sitten käännetään sivuun. No hirveästi menee paperia. No 5 paperia. Mä luulen, että Me tarvitaan, kato, sytykettä. Okei. Mutta meillä on kuitenkin ääntä, vai luulet sä, ettei lähde ääntä enää sitten, ettei pysty niinku lukemaan sitä tästä omalta paperilta? No pystyy. Kyllähän tää pitää niinku näyttää tänne katsojille. Vai niin. Oot sä valmis? Katsotaan ensimmäinen. Noniin. Elikkä siis tässä, voiko sä kertoa vielä sen, että tässä on siis nyt niin, että Annan ystävä, kallistaanko mä hänen nimeä? Haluukohan hän esiintyä tässä videolla nimellä? Mä luulen, että ei. Niin voidaan vaikka... Annan mysteeriystävä on. Luonut tämän Musavisan. Ja me ei nyt oikein tiedetä, mitä täältä on tulos. Me esitettiin vähän toiveet, minkä tyyppinen me halutaan, mutta me annettiin siis vapaat kädet. Noniin. Oletko valmis? Olen. Katsommeko ensimmäisen? Yes, sir. Mikä biisi? Alkuperäinen kieli englanti. Vihje 1. Älä koskaan sano, että lähdin vain pois. Haluan sinua aina. En voi elää valheessa. Paeten henkeni edessä. Haluan sinua aina. Mulla ei tule mitään mieleen. Englanninkielinen. Tiedätkö mikä biisi mulla tulee mieleen? No. Se ei oo se. No. Backstreet Boysin. I want it that way. Tell me why I never gonna hear it. Okei. Ja nyt kato, nyt mä en saa mitään nyt. Eli don't ever say that I just walk away. I always want you. I can't leave. I can't live. Niin. No okei. Jos sulle ei tule mitään mieleen, niin yhteispäätöksellä katsommeko vihjeen 2. Vihje 2. Tulin kuin murskapallo. En ollut koskaan rakastanut niin kovaa. Halusin vain murtaa muurisi. Kaikki mitä teit oli rikkoa minut. Niin, sinä murskasit minut. Sä tiedät tää.
Mut mä en oo ihan varma, miten tää kirjoitetaan. Tiedetään. Katsomokin huutaa. Tiedetään. No niin, ota pist. Ei. Sulle ei tuu mitään. Ei. Saanko mä vetää? Saat. I came in like a rainbow. Se Wrecking Ball. Tiedätkö sä? Miley Cyrus. En. Ei Miley Cyrus kun... Siis onhan se Miley Cyruksen biisi. En mä I tiedä. came in like a rainbow. I never heard the Katsotaanko vastaus? break me. You were break me. Vastaukset. Kysymys 1. Wrecking Ball. Miley Cyrus. Kyllä. Kato, oliks mä kirjoittanut? Okei, no tosta mulla jäikin G pois. No joo, mutta sä sait pisteen. Mutta otetaanko me muuten, tähän me ei tuossa alussa sovittu, otetaanko me pelkästään niitä biisien nimiä vai saako jotain lisäpisteet, jos tietää No nyt mä sain ainakin. pisteen? Vai otan sitten 2 pistettä? Niin, että sit jos tietää esiintyjänkin, Joo, ne saa okei, no niin, toisen. mä sain 2 pistettä. No niin. Joo. Mikä biisi? Alkuperäinen kieli suomi, mikä biisi? Vihje 1. Stand still. Close your eyes. I got influence. And connections in the police. The night is high. The sea is steaming. You are shameless and obscene. You need to be silent. Mä tiedän! Ai tiedät? Tiedän! No en mä kyllä tiedä tätäkään. Katsotaanko vihje 2? Ei, kun mä tiesin. Okei. Noniin. No, mutta Sä voit varmaan? katsoa, mut jos sä voit katsoa vihje 2, sä saat sit vaan vähemmän pisteitä. Selvä. Eiks niin? I don't care. I'm reading your diary. I'm taking you to prison. I have got a home. With the view of Tallinn. I have lived so long that I can do whatever I want. No en mä, siis tutun kuulonen, mutta ei sano mitään. Ei mitään sano. Ei. Seiso hiljaa, pistä silmät kiinni, mulla on vaikutusvaltaa. Yhteyksiä poliisiin. Myö on ahnas meri, höyryä, sä olet röyhkeä Maija ja Vilkkumaa. rietas. Sut täytyy hiljentää. No mikä nimi sun siellä? No vittu Maija Vilkkumaa, No Satu niin hyvä. Mä ajattelin, että sä et näytä ollenkaan, että sä vaan Näytin, mä ilmoitat. näytin sen yleisölle, koska hekin varmasti tiesi. No varmasti. No niin, sit 3. Kuvavihje. Kuvavihje. Mikä biisi? Voi ei. Suomen lippu. Itkevä mies. Rannalla. Nestori Mulla tuli Miikkulainen. sama mieleen. Eikä, no mitä se onkin se? Saimaan saaressa tuolla on saarikin. Me torppaa. Mitä siinä sanotaan jotain siitä? Tanssittu koskaan, ei Nestorin häitä, vaan ilma houkutti pois morsiaan. Vanhoja poikia viiksekkäitä. Mies sekä... Mut sit sehän menee tommoseen surulliseen state Niin of menee. mindiin, kun se... Mitä siinä tapahtuu silloin? Siinä tapahtuu jotain. No niin, kun se ei pääse naimisiin ja... Niin, mutta eikö se Hyljekin kuole? Ei kai se kuole. Kuolee. Joku siinä Mies kuolee sekä siinä. hylje, kumpikin on. Joo, Ne on niinku mutta sit se yksinäisiä. jatkuu. Sitten se jatkuu jotenkin niin... Kun olet poissa,
Ei maailma noista vuosia toista. Miten se Eppu Normanin biisi menee? Ei katkea, jos sen unta saa luovuttaa. En saa sitä hetkeä, jolloin en. Ei tää se oo. Okei, onks me vihje kakkosta? Ei. Okei, no sit kyllä on pakko vastaa Nestori Miikkulainen. Juha Vainio ja... Kyllä. Mä menen sen samalla. Mut mikä sen biisin nimi on? Se ei se kyllä mikään Nestori Miikkulainen. Ei ookaan. Se on joku häävalssi tai... Mä kirjoitan se biisin nimen tähän. Mä annoin sul sit Juha Vainion äsken. Hei, luulet sä, että mä oon tiennyt, että se on Junnun biisi vai? No et sä tiennyt Maija Vilkkumaan satumaatako? Mut jos sä olisit Seiso sanonut... hiljaa, pistä silmät kiinni. Ei se oo vanhoja poikia viiksikkäitä. Onko? Onko? Vois olla. Vastaus numero 3. Nyt se ottaa päähän. Vanhoja poikia viiksikkäitä. Murheellisten laulujen maa, Eppu Normaali. Tuhansia järviin juosta saa. Lauloit sä sitä äsken? Eikö sä laulannut sitä äsken? Mun mielestä mä lauloin jotain muuta. Eiks mä laulanut kun olet poissa? Niin lauloitkin. Mut mä oisin Eppu Normaalista saanut. Niin oisit. Pyrkkölö! Okei, seuraava kuvavirhe. No niin, Oletko onks taas valmis? kuvavirhe? Oh. Okei. Okei. Zoomaas vähän. No mä otan nyt ekan, mikä mulla tuli vaan mieleen. Okei. Sanoisitko sä? Odota hetki. Tämähän on jotain niinku sytytit sun mun rinnassain. Tässä on näin kauhean palo toisen sydämessä. Ja tää on selvästi sen sytyttänyt tän tulipalon. Mulla ei ole mitään muuta. Mieshän tossa tules. Niin, mulla ei ole mitään muuta mieleen kuin TikTokin. Sä sekoitat mun maailman. Wow. No kirjoita jotain, niin voidaan sit spekuloida. Okei. Sydän. Myrsky repi puita, taivas salamoi. Sydän Myrsky meni sama. aina tällainen. Voi palaa myös. Syttyi vasen jalka tuleen, heitit sen. Miksi heitit tulitikun mun rintaan? Sydämen! Rintaa. Liekin rintaan. Mua pottaa liekit rovioon. Mä otan Kimmel ja Rovio. Onks biisin nimi Rovio? Oh. Okei. Okay. Eikö se On, jos sä sanot. En mä muista, en mä edes tiedä mikä Kimmel on. Sä otit Kimmelin ja... Rovio. Joo. Mä en keksinyt muuta. Okei. Okay. No arvaa mikä mulla tuli No. mieleen. Palava sydän, Lauri Tähkä. Hei, on kova. Eiks vois olla? Onko tulevaa rakkautta? Eiku, miten se menee? Onko? Olemassa rakkautta. Ja se on Roviolla. Miten se palava sydän menee? Mulla on palava sydän. Katsoinko sä vastauksia? Joo, Okay. katonko? Kato vaan. Vai onks meillä nyt jotain spekuloitavaa? En mä voi tossa? enää muuttaa tota. Tulipalo. Vaikka se täällä menee? on... Loputon moottoritie, mä mä tuun tiedän, vaikka mä toisen sun vasta meidän. Tuun läpi aidan ja portaiden, koska sä oot. Ei, toi on kyllä väärä biisi. Mä en edes tiedä, miten tommonen tulipallo menee. Yö pimenee, mutta meitä ei nukuta. Mä vannoin, etten aio suhun rakastua. Tulipaloni irti ja
Okei, ei, Joo. oli aika vaikea, oli vaikea. Sitten? Millä nimillä seuraavat artistit paremmin tunnetaan? 1. Tomi Putansuu, 2. Kristel Roosberg, 3. Tiina Forspy, 4. Teemu Keisteri. No niin. Miten tästä pisteytetään? Saako tästä puolikkaan pisteen per tiedetty? Eiks niin? Joo, Sitten sopii. kokonaispisteet 2. En mä kyllä tiedä tota yhtään. Sä et tiedä Tiina Forspy. Tiedän. Tiedätkö? Joo. Okei, koska mä en tiennyt taas sitä. Etkö? No käydäänkö läpi, mitä me ollaan laitettu? No käydään. No niin, 1. Lordi, Sama. 2. Kisu. Kyllä. Tiesitkö, että Kisu ei halua... Kisu oli tää hänen laulajataiteilijanimensä, mutta nyt kun hän on ollut Euroviisuissa Erika Wigmanin Joo. tässä biisin takana, niin nykyään hän on Kisse. Ai. Hänen tämmönen laulutaiteilijanimensä on Niin, Kisse. joo. Tiina Forspy, Jalo-Tiina. Porsche pois. Porsche on pois! Porsche pois. Hei, mä ajattelin tätä, mutta onks toi Forspy hänen sukunimensä? Oh. Mä ajattelin, että se Jalo-Tiina on hänen sukunimensä. Että se Jalo on hänen sukunimensä. Okei. Siis Eikö miksi, se on mikä hänen tommonen Jalo taiteilijanimi? sit on? Se Tiina on Jalo. taiteilijanimi. Jalo-Tiina. Tarkoittaako se Forspy ruotsiksi? Onko se niinku suomeksi Jalo? En minä tiedä. Sähän siellä Ruotsissa olet asunut. Forspy. Ketä toi 4 oli? Windows 95, man. Tietenkin. Eli me saatiin samat pisteet. 1,5 kummallekin. Kyllä. Hei, sä sait pistetili auki. Kyllä. Onneksi Eli olkoon. sulla on nyt... Mulla on 3,5 ja sulla on 1,5. Joo. Ei kun anteeksi 2, 4, mulla on 5,5. Ei. No lue ääneen, kun mä en näe. Jatka seuraavaa kappaletta. Paarapaade, pastu, ongon, oppos, leppas, stressidag, pastu, pöydäre. Vison glödare. Eikö sä tiedä? Mä kirjoitan tähän suomeksi myös. Mä en. Tämähän ei oo niinku ruotsiin, niinku, että tää on jotain sellaista, Suomen ruotsia vai? niin jotain Sekoitus. vielä tosi vaikeet murretta. En mä lähde edes yrittää, mä en tiedä. Okei. Kerro vaan vastaus. Sehän jatkuu sellainen, että hundra jotain, eli niinku 100 astetta, 100-asteisessa saunassa. Okei, oliko sulla 3 sanaa siellä? Mulla on 100 grader av. Okei. Ja nyt katsotaan vastaus. Joo, mutta miten tästä saadaan pistää? Saanko mä mun 100 edes yhtä pistettä? Hei, 3 sanaa. Niin, mutta jos mulla on 1 sana oikein. Kyllä puolikas pitää saada. No sit mä jätän mun äär tonne, jos se sattuisi olemaan. Ei, mitä vaihdeta? Ei, kun mä kirjoitin jo okei. tonne. Sit mä sotkin. No niin, selvä. Jos sit saa tommosesta jotain. No onko se sitä, että ei saa niinku mitään vai? No mä jos tossa on nyt 3 sanaa. Voidaanhan me soittaa tietty mysteerimiehelle ja varmistaa. 100 grader, no joo. Ha! Grader. 100 grader! Kato! Niin on. No joo, se meni väärin. Kyllä mun 2 täytyy saada jotain. Nyt soita mysteerimiehelle. No hän ei vastaa, niin palaamme siihen. Palataan. Joo, no niin. Ei jäädä siihen tulemakaan. Ja sitten numero 7. Noniin. Mikä biisi alkuperäinen kieli suomi? Okei. I can feel the speed is rising. Come along and join the cheer. This is where the crowd is wiping tonight. The feelings crystal clear. I am flying toward the sun.
Ei vitsi. Mikä sen biisin nimi on? Hei! Noniin. Mut tästä laulustahan on 2 versioa. Mä otan sen alkuperäisen. Tiesitkö sä, että tästä on 2 versioa? Tiesin ja mä laitoin molemmat bändit siihen. Tiedän kuka on alkuperäinen esittäjä, mutta tiedän kyllä kuka on tehnyt coverinkin. No mä teen sit myös niin. No niin. Paljastetaan. N, Y, T, nyt! Matti ja Teppo vauhti kiihtyy. Kyllä. Ja Portion pois. Portion pois. Mä jäin miettimään, että vai onko se Teflon Brothers, mutta kyllä se taitaa olla Portion pois. On se Portioni. No niin, seuraava kysymys. Ahaa! Laita seuraavat artistit ikäjärjestykseen vanhimmasta aloittaen. Laura Voutilainen, Arja Koriseva, Lauri Ylönen, Jonna Tervomaa. Luettele vielä. Laura Voutilainen, Arja Koriseva, Lauri Ylönen, Jonna Tervomaa. Laura Voutilainen, Vanhimmasta. Arja Koriseva. Anteeksi, ketä siis se vielä? Lauri Ylönen ja Jonna Tervomaa. No niin, vanhin on tietenkin. Arja Koriseva. Sitten on Laura Hei, sulle... Ai on sulle siellä jossain järjestyksessä. On. Joo. Arja Koriseva, Laura Voutilainen. Joo. Näistä mä en ollut varma, mutta epäilen, että Jonna Tervomaa on vanhempi ja Lauri on Täytyy nuorempi. olla vanhempi, kyllä. Tästä me saadaan taas täydet 2 pistettä. Eli 1 Arja, 2 Laura, 3 Jonna ja 4 Lauri Ylönen. Hei! No. Jonna Tervomaa on vanhempi kuin Laura Voutilainen. Tää? Tää olikin kompa. Eli mitä täysin... Miten toi voi olla mahdollista? Koska kun mä oon ollut nuori, niin mä kuuntelin aina tietysti Laura Voutilaisen kerran. Ja mä voisin niinku pääni lyödä pantiksi, että Jonna Tervomaa ei niinku ollut tyyli edes syntynyt silloin. Et sen jälkeen Mutta tuli vasta Jonna Minttu ja Tervomaahan on ollut niinku... Niin kuin mäkin mietin, että Jonna Tervomaa, eikö se ollut siinä Tenava-tähdessä niinku joskus... Siis Jonna Tervomaahan on tullut Minttu ja Ville. Niin on. Ja se tuli siitä Tenava-tähdestä. No aika lähekkäin he on kyllä syntynyt, täytyy Oh. sanoa. No 1 pisteet saatiin sitten. Kyllä. Ja siinä oli siis kaikki kysymykset. Oliko? Onks me Oli. vitsa ohi? Oh, Oi! se oli selkeä voitto sulle. Musiikkitietäjälle. Mä lasken vielä 2, 4, 5, 6, 7, 8,5. Jos tosta ei kerran saa yhtään pistettä tosta Barbara Pastusta. 100 grader år. Mun mielestä mun olisi pitänyt saada sit 2, 3, No, mut 4,5. Joka tapauksessa iso voitto. Niin, Niin oli. kuin läpihuutojuttu. 4,5 ja 8,5. Ja sit jos mä saan siitä vielä, olisin saanut, niin mä olisin saanut. Mut sillä ei ole mitään merkitystä edes, koska tilanne ei ole yhtään tasan. Niin voidaan julistaa mut voittajaksi. Ja pistetilanne on nyt sitten No, sehän on nyt sitten, jos 5-4 tai 4-4. niin, Kyllä. just näin. Alkaaks puntti tutisee? Ei oikeastaan. Ei oikeastaan. Tässä on tulos vielä semmosia lajeja, että on varmoja voittoja. Hei, kommentoikaa alle, että paljonko pisteitä te saitte. Ja kommentoikaa myös, mikä olisi kiva visa seuraavaksi. Koska näitä on kivoja aina tehdä. Niin on, joo. Mä oon vaan näissä niinku tosi huono näissä näköjään. pois. Et ei, Mä oon ehdottanut olit sä sulle. viimeksikin, et sä nyt viimeksi ollut mitenkään. Ei, sehän oli tosi vaikea. Se oli tosi vaikea. Mut joo. mä oon ehdottanut sulle, että me oltais tiimi. Niin, mut sit meillä ei tuu näitä keskinäisiä kisoja ollenkaan. Niin, mutta mä en tiedä haittaisiko se, kun me voitais Niin. ratkaista tässä ongelmia yhdessä. Mä haen tällaista yhteistyötä, mutta sua ei selvästi. Ei mua ei se. Mut ei. En mä lähde sun Tärkeintä on yhteistyöhön. voitto. Tärkeintä on Ei voitto. tietenkään. Murskavoitto, niin kuin Lauralle tänään kävi. Esimerkiksi.
esimerkiksi. Ei mitään. Noniin, Tää on mennään. viihteen johtoryhmä, joidenkin mielestä ihan tyhmä. Ei tätä sarjaa